Tervepä terve, se on Sambamies täällä. Tänään meillä on minun Minecraft Let's Play jakso 3. Mä ajattelin, että mä olisin lisännyt tämän jakson kakkosjakson kanssa, joten sen takia mä tein nyt tässä introa, enkä jatka niin siitä normaalisti videosta. Mutta niin. Ennen kuin aloitetaan video, niin mä teen sellainen, kun te ette voi oikeastaan kommentoida mihinkään videoon, jos siinä näkyy mun naama tai kuuluu mun ääntä, niin mä pystyn nykyään tehdä sellaisia postauksia, että jos sä meet mun kanavalle, menet yhteisökohdalle ja sitten sieltä sä löydät kyselyitä, joita mä välillä pidän, että vaikkapa minkälaisia videoita minkälaisia videoita te haluaisitte, että minä teen, niin te voitte siellä minulle vastata, että minkälaista haluatte, ja siellä voitte myös kommentoida. Että niin. No, jatketaan videota. Hei hei. Niin, eli mä vaan leikkaan, mitä mä oon aikaisemmin kuvannut, ja lisään tän, mitä mä tässä nytten kuvaan, niin siihen aikaisempaan videoon. Ui jumala, täällä on kultaa! Nyt mennään hakemaan kultaa, ja mä voisin mennä etsimään sitä timanttia, ja taas täällä on näitä teleporttaavia tyyppejä, endermaneja. Pum! Ei se gigachattia voi voittaa, kun Samppa on gigachat Aero Armorilla. Niin mä oon Iron Man, mutta vaan gigachatti vielä niin. Mitä helvettiä, tässä oli creeperi. Tuo piti plurrata, oho. Pum. No. Ei tullu mitään. Mä en uskalla tapella tätä vastaan. Ette saata muuten nähdä mitään. Mä en uskalla tapella tota tyyppiä vastaan, jos No, katsotaan, että No, mä laitan tähän veneeseen, koska en mä voi vielä kuolla. Näin. Etteikö te muuten varmana saa tapettua mua? Mä mietin, etteinkö mä sellaisia videoita, mitä se Dream teki. Eli sellaisia, missä mä... Oi, nyt mä tein virheen kyllä. Hyvä, mut nyt se teleporttaa jostain oudosta paikasta. Oi vittu. Jes, se tipahti jostain, siihen kuoli. Skeleton, nyt sä kuolet. Mä voisin tehdä sellaisia, että mä en hunte, että jotkut pelaajat yrittää tappaa mua, kun mä jokselta karkuun. Mä en oo vielä kuin vasta yhden kerran päihittänyt tän pelin ja saanut tapettua sen Ender Dragonin, joten mä luulen, että se peli voisi loppua siinä, kun mä saan siinä kun mä pääsen Netheriin, että niin. Täällä on aika paljon kaikkia Creeper tuo. Pum. Ei, mulla ei lisää soihtuja. Tortseja ei ole lisää. Täällä on laavaa, otetaan se. Mä kuulen, se tulee mun perässä. Se voi ampua ton laava läpi ja musta. Se on ihan huono. Kuinka huonoja nää on? No, sinne menet kuolemaan. No, siitä. Koitte te Samppaa voi päihittää. Niin. Tossa on lisää rautaa. Mikä rautahimo täällä on? Muuten Santtu on munkaan puhelussa. En tiedä, miksi se ei ole vielä puhunut tähän videolle. Voisin luulla, että se olisi tehnyt. En mä tiiä. Niin, ei se kyllä nauhoitu ollenkaan. Se sanoi, että enpä tiiä. Joo. Niin. Joo, en mä nauhoita sun ääntä tällä hetkellä. Se tuolla kirroilee. Se sanoo N-sanan muuten. Enkä sano, mä sanon, että pissa, kuunnelkaa mua. Joo, en mä tiedä. Se yrittää sanoa, että ei se sanonut N-sanaa. Se yritti sanoa, että se sanoo vaan pissa, mutta en mä tiedä, mistä se selittää. No. Äkkiä vaan laavaa. Joo. Lava. Se on noin korkealla. Mitä ihmettä? Mä en tiedä, miten mä muuten pääsen takaisin. Ja nyt menee vähän huonosti. Kuinka pitkällä mä oon ollut? Miten mä oon päässyt näin syvälle?
Tuolla on mun tortseja, eli mä oon ollut täällä. Joo, tossa mä oon ollut aika monesti. Ei nyt ole paljon kaikkia. Nyt kyllä käy pahasti Sampalle. Juokse, kaappiin. Ei, mun tyyppi ei juokse, se ei oo syönyt. Äkkiä karkuun. Ei, karkuun noin. Ei, melkein kuoli vaarallista. Mä jään tänne paistumaan näitä. Mä tarvin näitä tortseja. Noin, nyt mennään takas. Ja Samppa on uusi mies, ette tee mulle häviä! Mä tarviin vissiin hakea ruokaa kohta lisää. Noin nyt. Nyt mennään tänne alas. On ollut! Oi, näettekö nyt on? Water Bucket MLG. Tuo oli siisti. Mitä ihmettä? Mä tipahin ja mä vaan tein to. Ei ollut timanttia. Vaan lapislasulia. Ois kiva jos sais timanttia. Ei oo timanttia. Ois kiva jos sais timanttia. Pitää varmaan mennä syvemmälle. Mä löydän timanttia. Pitää mennä syvemmälle, että löytää timanttia. Lapista lisää. Missä täällä on timanttia? Jos mä tällä jaksolla saan timanttia, niin te pääsette heti seuraavalla jaksolla. Me ollaan varmaan tosi lähellä timanttia, että me voitais alkaa löytämäänkin sitä. Ei, nyt mä menen ihan liian pitkälle, mä menen takas. Mä hetken katsoin, että oli timanttia. Täällä on joku iso luola. Mä menen takas, mistä mä tulinkin. Takas sinne, mistä tulit. Mennään täältä. Pitää hakea varmaan lisää ruokaa. Tässä. Joo, tästä. Sitten. Tästä ylöspäin mun tortseja pitkin. No. En tiedä, ehditäänkö tällä jaksolla löytää timanttia. Rautaa siinä on. Rauta ei voi koskaan loppua. Oliko tuossa ei, kun tää on normaalia kiveä. Täällä on normaalia kiveä. Timanttio! Oi, timanttio! Se oli tässä lähellä! Olin tässä, enkä mä nähnyt, että tässä oli timantteja. Mitä ihmettä? Diamonds! Timantteja aikuisia! Lisää timanttia! 3 timanttia, eli mä saan timanttihakun tai kirveen. Kumman mä otan? Nyt äkkiä pois, mä kuolen näiden timanttien kanssa. Ei kyllä lisää timanttia, ei kyllä mä tarvin ruokaa kyllä. Ei voi mennä hakemaan lisää timanttia. Niin oliko se tossa koko ajan enkä mä nähnyt? Laita like videolle, jos ja sä näit ton timantin ennen muotossa. Miten mä sinne ylös nyt pääsen? Niin jo, mä tein Water Bucket glitchin tässä, eli mä tipahin täältä. Eikö, missä mä tein Water Bucket glitchin? Mä jostain tipahin ja tein se. Mistä mä tein? Oliko se täällä? Mä en tiedä.
Mutta mikä tuo oli? Heti timanttia toisessa jaksossa. No mäpä laitan timantit esille tonne. En saa kuolla. Ei saa kuolla. Mutta mä luulin aluksi, että siinä oli timanttia, kun siinä oli lapislasulia. Ja sit siinä oikeesti oli timanttia. Santtu, sä pääset pelaamaan. Ja kun mä saan Minecraftin homma. Laitetaan näitten tilalle pau. Näitten tilalle tällaiset, kun nähdään ne oikeat hyvät asiat on. No, noin. Siinähän on kaikenlaista. Kaikenlaista hyvää. No, me voitais alkaa lopettele tähän tää video. No, sä voisit tilata mun kanavan, tykätä tästä videosta ja jaa tää video kavereille. No, mutta me nähdään seuraavalla kerralla, mutta siihen asti se ois moro! Pum.